kuulla aivan mahtava mielikuvitus. Se seurassa todella viihtyy. Eikö sun pitäisi väitellä lähteä? Jaakko tulee ihan kohta hakemaan mut. Arvaa mitä se mulle viimeksi sanoi. Enpä uskota. Että mä olen ehdottomasti yksi viehättävimmistä naisista, ketä se on koskaan tavannut, saatika deittailu. Kestää teidän juttu nyt oikein jo? Tapailetteko te vai seurustetteko te oikein? No kyllä me aika vakavalla pohjalla ollaan jo. Salla, musta ei ole kuivannut sun tuohon paperissa. Mä vaan sitä, että olet sä jo valmis uuteen vakavaan suhteeseen. Mä haluan mennä elämässä eteenpäin enkä jäädä suremaan jotakin ex-miestä. Oliko Seppo Paalasmaa? Ei, Seppo ei ole tänään töissä. Selvä. Siinä tapauksessa vaan sellaisia terveisiä, että minä ja koko Sepon entinen ihailijakerho ollaan todella pettyneitä. Me luultiin, että Seppo on kunnon seksiseppo, mutta näköjään hän onkin just semmonen toroista. Ja nyt ulos täältä! Älkää nyt! Se lehtijuttu ei ole totta. Oikeesti mä oon romanttinen ihminen.